Moikka! Minä oon Seija ja kuvaan tätä käsityöaiheista YouTube-kanavaa Kanta-Hämeessä. Tänään kun mä kuvaan, on tiistaipäivä. Mun viimeinen lomaviikko on alkanut. Istun tässä pihalla ukkoskuurojen ja sateiden jälkeen ja taas mietin, mistä se aurinko milloinkin paistaa. Tänään tämän jakson aiheena on esitellä teille, mitä tässä laatikossa tällä hetkellä on. Mun täytyy vähän siirtyä tässä varmaan ennen kuin mä aloitan, koska toi aurinko. Mutta hei, tervetuloa teille hetkeksi Heimolaan. Ollaan tultu tänne huvimajaan, koska tähän nyt toi aurinko ei luo ihan niin pahoja varjoja kuin äsken. Mutta tosissaan, mulla on täällä nyt mukanani Arabia 1873X Novita laatikko. Tää laatikkohan tuli mulle maaliskuussa, eikä kun helmikuussa. Ja maaliskuun alussa aloitin täältä neulomaan peittoa. Elikkä Arabian 150-vuotisjuhlapeitto oli kyseessä. Tämän peiton on suunnitellut Novitan suunnittelija Minna Metsänen. Ja tässä paketissa oli kaikki, mitä tähän peittoon tarvitaan, paitsi puikkoja. Täällä oli ohje, täällä oli langat ja täällä oli pieni semmonen nahkatäki, mikä kuului laittaa tohon sitten kanssa. Sen lisäksi siellä oli yksi Arabian kahvimuki nimeltänsä Emilia. Tai Emilia-sarjaan kuuluva muki. Mulla oli tavoite tälle peitolle, mutta ihan en lähtenyt liikkeelle sillä, että oisin lähtenyt niillä väreillä, mitä tässä paketissa oli. Näin tämän peiton Suomen kädentaidot-messuilla Tampereella marraskuussa ja tykästyin siihen. Mutta tässä paketissa ei ollut ihan samat värit kuin siinä mallipeitossa. Tätä peittoa varten Novita värjäs kahta erikoisväriä, mitkä ei nallelangan värikarttaan normisti kuulu. Ne oli laivaston sininen, jota mulla on jäljellä tässä, tämä nöttönen. Ja toinen niistä oli graffiti. Eli tämmönen tosi tumma harmaa. Kun nämä laitettiin rinnakkain, niin mun mielestä oli liian saman sävyasteiset, tai siis sama tummuusaste näissä langoissa. Joten ne 3 graffitikerää kävin hakemassa niille korvaajaksi tämän 048 värisen nallen, jonka nimi on Kallio. Nalle oli tää peiton lanka ja suositus tässä puikoille oli 3,5, mutta mun lapuista tuli liian isoja, joten mä olen neulonut tämän peiton 3 puikoilla. Mutta mä hypin jo edelle. Vielä 2 väriä. Sitten oli luonnonvalkoinen nalle ja sitten tää messinkivärinen nalle. Eli valkoinen oli se pohjaväri, millä lähdettiin liikkeelle. Ennen kuin mä näytän tota peittoa, niin mä otan vähän täältä lukuja teille. Elikkä tähän peittoon mulla meni lankaa yhteensä vajaa 15 kerää.
mutta tähän on neulottu yli 3 kilometriä lankaa. 3736 metriä on lankaa tähän neulottu. Silmukoita tähän peittoon on neulottu yhteensä, jos mä oon oikein osannut laskea, 290 536. 12 erilaista palaa ja jokaista palaa neulottiin 8. Jyväskylän neulefestareilla viikonloppuna tapasin Kaisa serkkuni, joka neuloo tätä peittoa. Ja Kaisa oli laskenut, kuinka monta langanpäätä tulee pääteltäväksi. Ja sehän on, kuulkaa, melkein 400. Mutta 3 kuukautta neuloin tätä peittoa. Olen teille tätä näyttänytkin jo aikaisemmin eri työvaiheissa. Mulla ei valitettavasti ole se ohje tässä, se lehtinen. En voi näyttää sitä teille, koska se on mennyt Jemma-nimiseen paikkaan. Oisin vilauttanut sitä vähän, mutta ihan lähdin ohjeen mukaisesti liikkeelle. En tehnyt kyllä mallitilkkua. Ja sen tähden se ensimmäinen lappuni mulla oli liian iso. Ensimmäinen lappu, jota tähän neulottiin, oli Emilia 1, eli tämä lappu. Ja kun mä olin sen saanut neulotuksi, mä totesin, liian iso ei onnaa mulla millään. Ja tosiaan vaihdoin ne puikot 3. Ja 3 on ihan koko peiton reunoja myöden tehnyt. Mä tein niin, että mä jokaista lappua neuloin 8 lappua. Kun mä olin neulonut 4 lappua, mä viimeistelin ne laput. En päätellyt kaikkia langanpäitä heti, mutta mäpäs vielä näytän teille. Nykyäänhän on myynnissä vaikka minkälaisia pingotuslevyjä ja muita, mutta mulle joitain vuosia sitten Hämeenlinnan Vanajan seurakunnan lähetysaskartelija Puupäät teki tämmöisen pingotusalustan. Mä piirsin heille kuvan, että mä tarvitsen 20 kertaa 20 pingotusasian. Ja he teki mulle tämmöisen, missä on 20, 15 ja 10 senttisen palan pingotukseen paikat. Ja tässä on sinkkiset naulat, jotta ne eivät ruostu. Ja mä laitan tähän pätkän videota, jossa näette sen, kuinka mä oon pingottanut nämä laput. Nyt mä vielä näytän teille, kuinka mä käytän tätä mun pingotusasiaani. Elikkä kun mä tiedän, minkä kokoisen ruudun mä haluan, tällä kertaa 15 kertaa 15, mä varmuudeksi, jos en muista, että on se 15, mä saatan tämän mitatakin tästä. Sitten mä laitan tämän lappusen tähän ensin kulmista. Mä pahoittelen, toi kamera taas tarkentaa ja mä en osaa laittaa tosta pois tarkennuksen ääntä. Elikkä ensin kulmat paikoilleen ja sit mä laitan tästä reunat. Ja tässä näkee sen, että mä oon muuten tehnyt nämä laput pienemmällä puikolla kuin ohjeessa sanotaan. Mä tein ensimmäisen lapun 3 puolikkaalla ja siitä tuli liian iso. Niin nyt mulla on 3. Ja mä oon tehnyt myös niin, että mä oon jättänyt ensimmäisen silmukan neulomatta aina, koska mä ajattelen, että nämä on helpompi yhdistää sitten, kun tuohon jää niin kuin tavallaan toi ketjusilmukka reunus.
Ja tässähän näkyy tässä levyssä, että on kastunut jo moneen kertaan. Täällä on tämmöisiä halkeamia kovastikin. Ja niin kuin näette, hyttysetkin on herännyt. Sitten mä otan suihkupullon. Sisällä mä teen tän käpyjä, kuulkaa, männyn käpyjä lentelee isosti. Kotona mä teen tän aina pesuhuoneessa. Sitten mä täältä vetelen tän näin. Sekin oli taas käpy. Kauheeta pauketta. Näin. Sitten mä otan seuraavan lapun ja laitan sen tähän. Ei ole mikään pakko laittaa näin eri päin, mutta jostain syystä mä oon ruvennut nyt tekemään niin, että mä laitan nämä eri päin. Tähän voisi vetää puikon tai langan tänne reunaan, että nämä ei kipristyisi yhtään tähän. Mutta mä en ole kokenut sitä peitossa tarpeelliseksi. Mä ajattelen, että se on mä saan sen yhdistäessä ihan suoraksi kuitenkin sitten. Sitä yritän tässä vähän katsoa, että ne menis oikeasti suoraan, niin kuin näitte, niin toi ei mennyt. Noin, ja sitten vielä noin reunat. Ja taas sumutus. Nyt täällä ulkona kuivuisi tosi nopeeta, mutta koska siitepölyä pöllää niin hirveästi, täällä on tosiaan ympäristö ihan keltaisena männyn siitepölystä. Ja mä näette tosta kukintolapasen reunasta myös, että kun mä laitoin ne vahingossa tuohon pöydälle, niin ihan tolkuttomasti sitä pölyä tässä löytyy. Niin mä vien tän meidän sisälle. Meillä on heti lämmin sauna, missä on hyvä kuivatella neuleita. Mut näin se asettuu tohon. Mut tosiaan tässä oli näitä paloja, 12 erilaista palaa. Ja nyt mä lunttaan, mitä Arabian kuvioita tässä oli käytetty. Mä näytinkin tuon Esteri-kuvion. Toivottavasti mä sanoin Esteri äsken, enkä Emilia. Mutta tosiaan se ensimmäinen kuvio, minkä mä neuloin, oli Esteri. Esteri-kuvioita oli useampi. Samoin myös pastoraalikuvioita oli useampi. Sitten oli kuvio nimeltä Paratiisi, Emilia, Valencia ja Fasaani. Ja täällä näitä kuvioita näkyy. Näistä kaikista paikan vaihtoa jos toistakin. Tuntuu, että aurinko nyt haluaa monenlaisesti tähän näkyyn. Tässä oli ihan reilusti työtä ja tää vei mun neuleaikaa isosti tässä kevään aikana. Mutta mä oon tosi tyytyväinen siihen, minkälainen tästä peitosta tuli. Täällä on koko runsaasti. Jos mä oikasen käteni, niin juuri mä saan kädet tässä levitettyä tämän peiton pituudeksi. Ja se oli nyt nurin päin, niin mä näytän teille vielä oikein päin näitä kuvioita. Mä tein niin, että mä neuloin tänne nurjalle puolelle ihan langan juoksuja
ja sidoin niitä neuloessa kiinni. En käyttänyt tikapuutekniikkaa tässä peitossa. En halunnut sinne semmosia tikapuujuoksuja, joihin varpaat ottaisi kiinni. Sitten täällä oli kohtia, joita ei neulottu intarsiana, vaan joihin silmukoitiin silmukat erikseen. Näissä orvokkikohdissa luin huonosti paratiisiohjetta ja täällä on osa semmosia, ne mitkä mä oon ensin neulonut, niin niissä orvokki on sininen. Ja orvokkikin olisi silmukoitu, mutta mä olen sen neulonut sinne. Mutta tässä oli tarkoitus, että tämä lappu on harmaa ja keltainen väreiltänsä ja valkoinen pohja. Mun suosikkilappuni oli tämä. Tässä oli jotain semmoista ja se on vanha astiasto, mitä mulle ei ole koskaan ollut, mutta on sitä ihaillut joissakin paikoissa. Laitan tähän kuvia, jossa näette tämän peiton kokonaisuutena. Mä oon tyytyväinen. Tää peitto lähtee lahjaksi tällä viikolla. Mulla on ajatus, että mä ehkä tänne peiton taakse vielä laitan lappusen, missä kerrotaan, kuka tämän peiton on tehnyt ja toive, että sit kun peiton saajaa ei enää ole, niin tää peitto palautuisi meille tänne kotiin. Täällä on tämmönen tagi vielä, missä lukee Arabia ja Novita. Ja täällä on teksti handmade ja pesuohjeet tälle peitolle. Mä välitän viestin, että mä voin tän kyllä pestä ja pitää huolen tästä peitosta. Tämän mä ompelin ihan muutamilla pistoilla tänne taitokseen. Ihan heti en ala samanlaista peittoa tekemään ja tässähän nyt on semmoset värit, että laivaston sinistä ainakaan ei saa nyt sitten nallelangasta tällä hetkellä. Mutta mun varmasti tämän vuoden suurimmaksi peitto tai neuleurakaksi jää tämä peitto. On ollut tätä ihana tehdä. Tämä on ollut mulle semmonen peitto, mitä olen tehnyt myös ihmisten seurassa. Vielä lappujen yhdistämisestä. Tässä oli ohje, että laput silmukoidaan yhteen. Mä en ole silmukoinut. Mä olen ommellut ihan kaikki yhteen. Viimeksi kun on tätä näyttänyt, niin tää on tainnut olla siinä, että mä oon ommellut. Reunat on ollut varmaan suunnittelijalle se, mitä on miettinyt kovastikin, jotta tästä on saatu näin upea kokonaisuus. Tää tehtiin niin, että poimittiin reunasta aina yksi reuna kerrallaan silmukat. Neulottiin tää kuvio. Ja tässähän tulee yhden kerroksen verran 3 värin kirjoneuletta. Ja tässä alussa lisättiin silmukoita. Sitten väri vaihtuu pelkäksi valkoiseksi. Kavennetaan silmukoita, jotta saadaan toi kulma tehtyä. Sen jälkeen toinen pitkä sivu ja sitten päädyt. Ja reunojen viimeistelyn tein ihan niin, että kastelin tuolla sumutepullolla pikkusen, mutta sitten höyryraudalla silitin. Ja tosiaan nyt tää menee tonne laatikkoon ja tää lähtee meiltä eteenpäin vielä tämän viikon aikana. Tosiaan nyt tää menee tonne laatikkoon ja tää lähtee meiltä eteenpäin vielä tämän viikon aikana. Hurjan paljon kiitoksia teille kaikille, kun olette kommentoineet tätä peittoa tosi paljon Instagramissa
Ja aina täällä YouTubessa, kun on laittanut jaksoa, niin on saanut peittoviestiä myös sen jälkeen. Mä toivon sydämestäni, että tämä lämmittää tämän peiton saajaa ja hänellekin tulee tästä hyvä mieli. Tämä on tämän viikon jakso täältä Heimolasta. Neulefestarit on vietetty, mutta niistä en sen enempää tässä. Tässä jaksossa koitan jonkun valokuvan saada ostoksistani, niin näette mitä hankintoja tein, mutta senkin laitan Instagramiin ja kerron sitten niitä ostoksia sitä mukaan, kun ne puikoille pääsee. Mut hei, kiitos kun olit mun seurana tämän hetken tässä. Oikein aurinkoista heinäkuun jatkoa, semmoista keliä sulle, missä sinun on hyvä olla. Tosiaan mulla alkaa ensi viikolla työt ja lähden taas takaisin työarkeen, mutta eiköhän me siltikin nähdä. Kiitos sulle, kun olit mun matkassa. 1000 kiitokset kaikille Neule-festareilla terveisiä kertoneille ja oli ihana nähdä teitä ja toivottavasti nähdään taas jossain muuallakin. Moikka!